Mun nimi on Riikka Nieminen. Mä oon koko ajan koulutetut kokemusasiantuntijat ry:stä ja oon tässä työryhmässä mukana ollut tätä lakia valmistelemassa. Ja oon siis kokemusasiantuntija ja kouluttaja, teen paljon sillä kentällä töitä ja oon aktiivinen näissä valtakunnallisissa yhdistyksissä. Eli mä kiitän kutsusta nyt tulla tänne puhuun nimenomaan nyt kokemusasiantuntijan näkökulmasta, että millaiset palvelut auttaa ja on toimivia käyttäjän kannalta. Eli se hyvä palvelu olisi yksilöllinen ja koko elämäntilanteen huomioon ottava, että nähdään ihmisen ja sitten myös hänen läheistensä elämä kokonaisuutena. Koska kun sairastuu, niin ne läheiset on se ensimmäinen, mistä sitä voimavaraa ruvetaan hakemaan ja mistä sitä jatkuvasti tarvitaan ja kaivataan. Ja mun eräs muusikkoystävä kertoo, että hän oli käynyt läpi tämmöisen psyykkisen sairauden ja toipunut siitä nimenomaan eniten niin kuin läheistensä tuen turvin, että se oli hänelle tärkein siinä kuntoutumisessa. Ja hän sanoi, että sen jälkeen hän ei enää voinut katsoa ketään ojaan sammunutta juoppoa samoin silmiin, kun hän ymmärtää, että hän olisi voinut olla siinä ihan yhtä hyvin, mutta että hänellä oli niitä läheisiä, jotka tukia auttoi siinä. Mutta kaikilla ei tosiaan ole niitä läheisiä, tai sitten heidän voimat saattaa loppua. Ja mielestäni siksi olisi hyvä, että hoitojärjestelmä mahdollistaisi tätä tukea vertaistuen kautta niin kuin kaikille. Että nykyisellään tällä kolmannelle sektorille jätettynä se ei välttämättä tavoita kaikkia ja sen laatua ei voida valvoa. Ja positiivista siinä on myös sitten se, että näiden tällaisten vertaisryhmien pitäminen on edullista hoitoa. Ja tutkitusti tälle saman kokeneelle on helppo kertoa myös niistä omista ongelmistaan. Ja omista ryhmistäni mä oon huomannut, että on myös niille ryhmäläisille hirveän voimauttavaa olla apuna niille muille, vaikka on itse samalla se, joka myös sitä apua siinä tarvitsee, niin löytyy tällaista voimavaraa myös siitä, että voi tarjota apuansa muillekin. Ja mulla on ollut näissä ryhmissä työparina psykiatrisia sairaanhoitajia, ja oikeastaan kokemusasiantuntija eroaa vertaistyöntekijästä myös siinä, että usein tehdään työparin työskentelyä ammattilaisten kanssa. Ja siten myös sitten taataan, että jos tarvitaan jotain niin kuin tämmöistä lääketieteellistä tietoa siinä ryhmässä, niin sitten tämä hoitaja voi olla se, joka kertoo sitten siitä puolesta. Ja vaikka siis tosiaan ne varsinaiset neuvot otetaan helpommin vastaan silleen saman kokeneelta. Että näin. Mutta siihen sairastumisen alkuun tarvitaankin siis paljon ammattilaisia, että tulee tietoa, lääkitystä ja hoitoa. Ja sitten kuntoutumisen edetessä se vertaistuen merkitys rupeaa kasvaan, että löytyy sitten sellaista erilaista kuntoutumispolkua sieltä. Ja tavallaan, että jotta meidän järjestelmä lakkaisi tuottamasta mielenterveyskuntoutuja kroonikkoja, meidän tulisi huolehtia siitä, että jokainen palvelu on toimiva, niin kuin jokaisella portaalla, ja että väliin ei pääse putoamaan. Mä koulutan nytten HUSille uusia kokemusasiantuntijoita tällaisessa yhteisvalmennuksessa niiden ammattilaisten kanssa. Ja se on ollut kanssa kauhean hyvä ja toimiva keino parantaa niitä palveluita. Me siinä yhdessä tai he luo näiden kokemusasiantuntijoiden kanssa yhdessä omille linjoilleen toimintasuunnitelmat ja miten niitä palveluita voidaan kehittää. Eli tämmöistä positiivista kehitystäkin kyllä tapahtuu koko ajan. Ja ennen oli vähän tämmöinen pelko, että pelättiin, että joutuu mielisairaalaan. Ja nyt sisälle sairaalaan ei pääse, vaikka haluaisi. Ja mut haluttiin laittaa suljetulle osastolle itsemurhariskin takia 2010. Kärsin silloin useasta psykiatrisesta sairaudesta. Ja tilanne oli lähtenyt oikeastaan kärjistyä mulla kroonisen kivun seurauksena 2006. Mä olin silloin 26-vuotias. Tänne Suomeenkin tuli Venäjältä metsäpalosavuja niin paljon ja voimakkaasti, että mä sain niistä niin voimakkaita astmakohtauksia, että mun rintakehän rustoliitos tulehtui. Se on Tietzen syndrooma ja se on todella kivulias. Ja sitten se kipu hoidettiin tosi huonosti ja se kroonistui. Eli mulla on ollut siitä lähtien koko ajan kipua. Ja se oikeastaan se vie multa tasapainoa ja mulla on kotona auttamassa, on sähköpyörätuolia ja sitten mulla on avustaja siellä. Ja mä oon kauhean kiitollinen siitä, että mä lääkkeiden ansiosta pystyn melko joustavasti liikkuun ja tää näyttää välillä tosi helpolta ja ketterältä tää mun meno. Niin kun, että on vaihtoehtoja, mutta toki ne lääkkeetkin aiheuttaa sitten omia ongelmiaan.
Ja on ollut sitten hieno huomata, että tavallaan kuitenkin, vaikka musta on nyt tullut vammainen, niin sitten palvelut onkin ollut joustavia, että mulla on sosiaalityöntekijät esimerkiksi tullut kotiin hoitaa niitä asioita, että se ei ole siitä kiinni, että mun pitäisi päästä johonkin. Mutta siis takaisin siihen vuoteen 2010. Mulla oli kivusta johtuen vaikea masennus ja itsetuhoisuutta. Mä kävin terveysaseman ja psykiatrian poliklinikan ylilääkäreiden kanssa hoitokokouksissa, joissa kävi ilmi, että halutaan valvoa mua ja hoitoa tarvitaan. Mutta sitten kävi niin, että yhteydenotoista huolimatta mikään osasto ei ottanut mua vastaan, koska mä tarvin apua mun fyysisten rajoitteiden takia. Ja yksittäisten osastojen ei sitten tarvi ottaa vastuuta tästä hoidon toteutumisesta. Ja siinä kävi niin, että mut laitettiin yksin kotiin. Ja se on ollut nyt mulle myöhemmin se suurin kimmoke ryhtyä kokemusasiantuntijaksi, että muutoksia oikeasti tarvitaan. Ja nyt itselle tärkeimpiä töitä on ollut, mä oon tehnyt Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle tämmöisessä itsemurhien ehkäisy kärkihankkeessa tämmöisen koulutusvideosarjan ja osallistunut näihin seminaareihin, jossa koulutetaan perusterveydenhuollon henkilökuntaa. Oli tutkittu, että Suomessa jopa 70% itsemurhan tehneistä on edellisen kuukauden sisään käynyt perusterveydenhuollossa. Että on mahdollisuuksia niin kuin vaikuttaa siihen. Ja mä toivon, että siitä koulutuksista on oikeasti apua niin kuin siihen kohtaan. Ja sitten siinä on vähän semmoinenkin, että jos lääkärille ei uskalla puhua, tai mitä jos lääkäri ei kerkeä sitten kuunteleen, niin mun mielestä olisi hyvä, että joka terveysasemalla tai työterveysasemalla olisi kokemusasiantuntija vastaanotto. Että se on uudenlainen ja semmoinen aito matalan kynnyksen palvelu, johon voi mennä ilman sitä diagnoosia. Ja se tarjoaa myös sitä ennaltaehkäisyä, tukea ja tietoa. Eli millainen palvelu auttaa, niin näistä mulla olisi tällainen, että palvelujen yksilöllisyys. Ja se on siis kaikkien etu, koska terveydenhuollon resurssit kohdentuu oikein. Ja asiakkaat sitoutuu paremmin semmoiseen hyvään palvelukokemukseen kuin johonkin ympäripyöreiseen. Ja kaikkien tulee saada apua ja marginaalitapaukset pitäisi huomioida jo siinä palveluita suunniteltaessa, koska niitä on. Ja tiedon pitäisi liikkua eri yksiköiden välillä ja tulisi aktiivisesti kartoittaa, että kaikille apua tarvitseville ryhmille on vapaita hoitopaikkoja. Että nyt naisten klinikalla ei ehkä tiedetä, että Aurorassa on jälleen avattu äiti-lapsi-hoitopaikka. Ja riittääkö se yksi paikka sen takia, kun kukaan ei osaa ohjata sinne niitä yksittäisiä äiti-lapsi-perheitä sitten. Ja mielestäni olisi myös hyvä, että psykiatrian piirissä lisäkoulutukset olisi kaikille pakollisia, että ei voida olla sellaisessa tilanteessa, että uusin tietopalveluihin tulee aina sitten vasta uuden sukupolven myötä. Ja kokemusasiantuntijoiden vastaanotot ja ryhmät on tärkeitä palveluita, koska ne tarjoaa vertaistukea, matalan kynnyksen apua ja sitä ennaltaehkäisyä. Sitten minulla oli tässä otsikoinnissa tämä toinen puoli vielä siitä, että miten me varmistetaan, että nämä palvelut toimii sitten asiakkaan kannalta vielä hyvin. Niin asiakaspalautetta tulisi oikein niin kuin pyytää. Että pitää löytää kehitettäviä kohteita ja tietenkin tehdä toimia niiden korjaamiseksi myöskin. On just tehty tämmöistä asiakaspalautetutkimusta, johon oli palkattu kokemusasiantuntijoita haastattelemaan HUS-psykiatrian asiakkaita. Ja kokemusasiantuntija osaa tietenkin haastatellessa kysyä semmoisia oikeita tarkentavia kysymyksiä sinne väliin ja sitten luoda semmoisen luottamuksellisen ilmapiirin, että hoito ei kärsi siitä, vaikka kertoisikin ihan rehellisesti sitten siitä omasta kokemuksestansa. Ei tarvitse niinku pelätä sitä, että mitähän se hoitaja nyt tästä miettii. Ja se potilaan näkemys tuo kuitenkin sellaista tietoa, mitä se organisaatio ei kykene itse siellä havaitseen. Ja siitä aineistosta kävi ilmi, että aika monelle oli ihan mieletön mysteeri, että onko hänellä edes hoitosuunnitelmaa, tai että mitä se sitten edes tarkoittaa. Joo. Ja kokemusasiantuntijalla on akuutisti sairastunutta laajempi näkemys siitä, miten kuntoutus on vaikuttanut, ja kykyä kertoa, mikä oli tehokasta ja minkä takia, tai että missä olisi vielä jotakin kehitettävää. Ja se asiakaslähtöisyys edellyttää tietenkin sitä, että sitä asiakasta kuunnellaan. Kokemusasiantuntijoita tulisi palkata jokaiseen johtoryhmään, palveluiden suunnitteluun, arviointiin ja henkilökunnan koulutuksiin. Ja tätä asiakaslähtöisyyttä tukemaan on myös tehty tutkimuksia, joissa on huomattu, että jos se asiakas on tyytyväinen siihen saamaansa hoitoon, niin se itse hoitokin tehoo vielä paremmin. Eli tähän meidän tulisi tähdätä. Kiitoksia.
Kiitos.